Moi vaan kaikille, meikäläinen Master. Tänään me pelaillaan jälleen hieman Minecraft ja Hunger Gamesissa, Mindplexissä. Ja mappia en... Minkä mä otin? Mä en edes muista minkä mapin. Aztec Island, yeah! Katsotaanpas, että mitä tässä ottelussa tulee käymään. Mä spavnasin jonkun sisältä, mikä on tosi huono juttu. Tätä käy melko vähin, harvoin, mutta jos on esim. Vippiä, on just tälleen niinku, että matsi on täynnä. Niin sit tässä käy, tai ylitte mitä maksimimäärä, niin sit tässä käy joillekin tälle. Sinne katos kivimiekka. Se oli jo mun hyppysissä, mutta en saanut sitä oikein. Sitten joku lyö mua sillä ja menettää speed boostinsa. Aivan sama. Mikä liniin haluaa tehdä? Sieltä saadaan ase. Tuleeko se joku tyyppi vieläkin perästä? Taitaa tulla. Onneksi sillä ei ole vielä speed boostia. Tai vissiin, jos on se sama tyyppi. Joo, sama heppu. Sitten pitää tapella. Ai näitä on kaksi. Rip. Rip. Kannatti tulla haastamaan. Oli muuten vörtti. En mä tätä halua syödä. Meni aika helposti. 2v1. Tai no ne kyllä tuli, teki vähän hölmösti, kun ne tuli yksitellä mun päällensä, mutta... Ja se mua haittaa sitten kuolla. Tehdään näin. Pientä järjestelyä. Ja nyt me tarvitaan vaan armoria. Koska me nyt saatiin tää kivimiekka. Kauheasti aseita löytyy, mutta ei armoria. Saakohan tota edes tuolta? Jos mä teen joku tämmösen. No joo, kyllä sen saa, mä vaan klikkasin huti. Joo, se ei riitä se. Okei. Okay. Sullahan on hyvä armoria. Onkohan sulla asetta sitten? On sulla asekki. Pysäytä nyt. Pysähdy. Noin. Se meni paremmin mitä mä osasin kuvitella. Ja nyt meillä on myös hyvää armoria. Mitä tää nyt menee näin hyvin? Siis meillä ei käytännössä ollut yhtään mitään. Miksei vaan tapellut? Jos se ei olisi lähtenyt juokseen karkuun, se olisi luultavasti tappanut meidät. No. Eihän se meitä haittaa yhtään, että joku pelaa vähän hylmösti. No joo, nyt me sitten... Kompassi olisi tosi kiva juttu. Vaikka eihän me sitäkään varsinaisesti tarvittaisi nää muuta. Miksi mä olin missannut nämä? En tiedä. Tai sitten vaan lähdetään etsimään uutta ihmistä. Joka me voidaan piestä kuoliaaksi. Tai eläväksi. Miten voi piestä kuoliaaksi? Ei, miten voi piestä eläväksi? En tiedä. Pääseekö tonne varmaan jotenkin... tätä kautta pääsee ainakin, mutta en mä tiedä, että onko se edes vaivan arvosta käydä ottaa sitä. Sillä on kumminkin ihan jotain huonoa kamaa. Onko ehkä mä käyn? Siellä saattaa olla jotain hyvää. Jos nyt täällä on jotain hyvää, niin mä oon tosi iloinen. Mutta jos täällä on jotain huonoa, niin mä oon surullinen. Just näin. Ihan turha. Olis pitänyt kuunnella vaistojani. Hei, tuolla on ilotulitteita, eli siellä kuolee porukka. Ja niin, mutta hei, mä en tiedä, mistä tässä mapissa on enchanting table. Nyt mulla on myös kulhaavaille siensoppa-ainekset. Vielä kun löytyy kulho, niin siinä mä saan tehtyä siensoppa. Lähdetään varmaan vaan alas tästä. Tuolla on hämähäkiseitte. Niihin on tosi huono idea mennä, koska niihin jää jumiin. Lähdetään varmaan täällä on joku tyyppi itse asiassa. Ja silloin on kypärä, mikä me tarvitaan. Me jäätiin hämähäkin. Noin, onneksi ei jääty kauheasti. Aluksi tulla tappelemaan. Sille ei oo chestplateä. Ok, mut se... onneksi koira auttaa. Ampuks joku just mua bovilla? Mä haluun ton kypärän tuosta. Mikä sillä oli? Noin. Nyt mulla on full armored. Supply droppikin tulossa. En kyllä tiedä yhtään minne, mutta mä haluun nyt ensiksi sinne enchanting tablelle. Toivottavasti täältä ei oo tulossa ketään nytten. Sehän on täällä. Juu. Mitenköhän sinne noin. Pitää osua ihan siihen reunaan. Ja sharpness 1, nyt meillä on parempi kuin iron miekka. Tää menee tosi hyvin tällä hetkellä. Tuosta päästään ylös. Mulla ei ole mitään aavistusta, minne tuo supply droppi tulee ja mä en jaksa koordinaateilla alkaa pelleille. Jos mä en näe sitä beaconia, niin sit se on vain luovutettava se muulla, jollekin muulle. Jos ei ole tämä paikka tässä. Eli me joudutaan ottelemaan chestin refillausta. Meillä on kyllä sen verran hyvät kamatkin, ettei se... Eikö hetken, sehän on ihan jo... se on tuolla. Täällä on joku tyyppi. Mä mieluummin lähden nyt ensiksi tonne supply droplle päin vaan.
Joo, se on tuolla. Siellä on kuin suomalainen. Kalle. Kalle, anna tavarat minulle. Olikohan siellä mitään hyvää? Sillä on Iron Mac. Rekt. Mitäköhän hyvää siellä oli? Siellä olisi toi Iron Mac näköjään. Mut me ei oikeastaan edes tarvita sitä, meillä on paljon paitsi niin me voidaan mennä entsattaamaan se. Ja on tossa paremmat kengätkin. Toistaiseksi me ei vielä tuota. Missä ne kengät on? Tuossa, noin. Sitten me lähdetään sinne takaisin sinne rannalle, että saattaa maan toi meidän Iron miekka paremmaksi kuin timanttimiekka. Sitten tää on tosi hyvä tilanne meille. Mehän tultiin ihan vaan täältä suunnasta. Toi oli ihan hyvä fight. Se oli tasainen, mutta sitten mä sain vähän, sain kunnolla strafettua sitä. No mutta hei, sit mun piti puhua siitä PvP-vinkkisarjasta, että mä kyllä jossain vaiheessa aloitan sen tekemään. Semmosta. Ja siis siinä mä tiedän, että mä en todellakaan ole mikään maailman paras PvP-täjä. Ja ideana oli siis se, että mä niin kun annan vinkkejä, miten mä PvP-tän. Elikkä siis niin. Saattaa niitä sitä tekniikoista, mitä mä kerron siinä, niin saattaa olla olemassa parempia, saattaa olla olemassa mitä tahansa muita, mutta mä kerron siinä semmosia, mitä mä itse käytän. Mut sitä sarjaa sit, kun mä alan tekee sitä, niin ei välttämättä. Jaa, toi meni tosi huonosti. Ei kannata katsoa silleen niin kun, että. Ei kannata katsoa sille. Vähän mitä mä. Katos idea. Niin ei kannata katsoa sitä niinku silleen absoluuttisena totuutena, että näin on paras tehdä, vaan siinä mä vaan kerron, että miten minä teen. Nyt tulee ihan pari osaa tulemaan keskittyen vähän eri asioihin. Pituudesta en vielä tiedä. Spavnilla kuulemma oli joitain. Ja chestitkin refillaa ihan just. Ja sen takia yleensä spawnille kannattaa mennä, kun chestit refillaa, koska siis tännehän tulee eniten tavaraa ja niin kuin helpoiten otettava. Täällä on kamaa. Käydään nopeasti tää spawni lävitte, ettei tää tuu ikäviä yllätyksiä. Näin. Sitten me voitais resettaa nämä meidän kaikki kamat, mitä me ei tarvita. Ja mitä me ei haluta, että jotkut muut saa. En mä näin paljon tätä ruokaakaan tarvitse, noin me voidaan jättää. Ja noita mä en tarvitse, koska ne on raaka. Nyt ne resettaa tuolla. Noin. Tuo voidaan ottaa. Ei. No ok, voidaan me noi pihvitkin ottaa. Sitten katsotaan ympärille, ettei tuu ketään. Otetaan. Ei mitään. Nää kompassit on kyllä liian harvinaisia. Mä oon sitä mieltä. Niitä pitäisi olla enemmän. Kuten näin. No niin, nyt meillä on kompassi. Nyt me voidaan selvittää, missä on lähin pelaaja. Äppäppäpp. Se olikin vaan koira. Oho. Elikkä 48 blokkia tänne päin. Elikkä se on ihan tässä pihalla. Tässä. Sulla on paljon huonommat kamat kuin mulle, joo. Ja sillä ei vissiin mitään hyvää ollut. Ja nyt tulee uusi supludroppi. Miinus 96. Miinus 30. Elikkä se on. Ja tässä on joku tyyppikin. Mutta ei se ei taida ehtiä se supludroppi edes tulla. Sä et hypin, niin sä oot tiekkä tosi hidas. Ketä juoksee tälleen ilman speed boostia? Se oli hyödyllistä. No niin, nyt se on enää yksi vastaan ykkönen. Missä sitä epä? 140 blokkia tonne päin. Mä voisin kyllä lähteä tonne. Se saattaa ehtiä tulee se supludroppi. Se saattaa ehtiä tulla. Ja tossa, noin reunat lähenee ikävästi. Ei se kyllä varmaan ehdi tulla. Ja se taisi jäädä jo noitten reunojen taaksekin, joo. Vai jäiköhän? Onko se siellä reunan takana? Näköjään, joo. Se on 90 blokkia tonne päin se tyyppi. Deathmatch alkaa ihan kohta. Ei mulla bovia sattuisi olemaan. On itse asiassa, mutta onko mulla arroveita? Mulla ei taida olla. Mä taisin resettaa ne siellä chestissä. Joo, no ei sillä ole mitään väliä. Niin missäs kohtaa täällä se on? Se on tossa. Ei kun nää taitaa itse asiassa nykyään näkyäkin. Tää en edes tiedä, mutta silloin on entsantattu bovi. Mut silloin on vähän huonompaa armoria kuin mulla. Tällä oli. Se aukas chestiin vahingossa. Sen siitä saa kukoittaa blokhittaa. Noi, hyvät taktiikkayritykset, mutta hei, se aikuna on äänet muuten kovalla musiikin saa. Oh.
Oho, anteeksi kaikille, keiden korvat menivät tuossa. Toivottavasti tykkäsitte, tää oli ihan mukava matsi, meni ihan hyvin. Toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, muistakaa käyttää peukut ja tilata kanava, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi, moi.